Tänä vuonna on tosiaan havaittu sellainen mielenkiintoinen ilmiö, että rekisteröityneiden työttömien työnhakijoiden määrä on vähentynyt nopeammin kuin työttömyysajalta työttömyysturvaetuuksia saaneiden määrä. Tässä punaisella viivalla me nähdään, miten työttömien työnhakijoiden määrä on kehittynyt, ja tällä mustalla viivalla työttömyysajalta työttömyysturvaetuuksia saaneiden määrä. Ja niin kuin tästä kuvaajasta nähdään, niin tämä punainen viiva, eli rekisteröityneiden työttömien työnhakijoiden määrä on laskenut tänä vuonna selvästi nopeampaa tahtia kuin työttömyysturvaetuuksia saaneiden määrä. Mikä tämä ilmiö sitten selittää? No, vuoden 2017 alusta on tehostettu työttömien haastatteluja, jonka seurauksena työnvälitystilasto on ajantasaistunut. Työnvälitystilastosta on poistunut jossain määrin sellaisia henkilöitä, jotka eivät enää tosiasiassa ole olleet työttömiä. Ja sen takia tämä työttömien työnhakijoiden määrän käyrä on pudonnut niin voimakkaasti vuoden 2017 aikana. Mutta tämä kuitenkin tarkoittaa samalla sitä, ettei työttömien työnhakijoiden määrän lasku voi jatkua yhtä nopeana enää kovin kauaa. Ja tämän takia työ- ja elinkeinoministeriön lyhyen aikavälin työmarkkinaennusteessa ennustetaankin, että jo lähikuukausina työttömien työnhakijoiden kehitys tulee jossain määrin hidastumaan, mutta jatkamaan kuitenkin laskua on vielä seuraavat 2 vuotta ainakin.